Koraani luku 9 Katumus. Jumalan ja hänen lähettiläänsä julistus koskemattomuudesta epäjumalan palvelijoille, joiden kanssa te olette tehneet sopimuksen. Matkusta läpi maan 4 kuukauden ajan ja tiedä, ettet voi paeta Jumalaa ja että Jumala nöyryyttää uskottomia. Jumalan ja hänen lähettiläänsä ilmoitus suuren pyhiinvaelluksen päivänä kansalle, Jumala on hylännyt monijumalaiset ja niin teki myös hänen lähettiläänsä. Jos teette parannuksen, se on parempi teille. Mutta jos käännytte pois, tietäkää, että ette voi paeta Jumalaa. Ilmoita uskottomille tuskallinen rangaistus. Lukuun ottamatta pakanoita, jotka eivät rikkoneet sopimusta, eivät rikkoneet yhtään sen ehtoa eivätkä tukeneet ketään teitä vastaan. Täyttäkää siis sopimuksenne heidän kanssaan määrättyyn aikaan asti. Jumala rakastaa vanhurskaita. Kun pyhät kuukaudet ovat ohi, surmatkaa epäjumalan palvelijat kaikkialla, missä heidät löydätte. Laittakaa heidät väijyksiin, pidättäkää heidät ja piirittäkää heidät. Mutta jos he tekevät parannuksen, suorittavat rukoukset ja ovat hyväntahtoisia, päästäkää heidät vapaaksi. Jumala on anteeksiantavainen, armollinen. Jos epäjumalan palvelija hakee suojelustasi, anna hänelle suojelus, jotta hän voi kuulla Jumalan sanan. Vie hänet sitten turvalliseen paikkaan. Tämä johtuu siitä, että he eivät tiedä. Miten Jumala ja hänen lähettiläänsä voivat tehdä sopimuksen epäjumalan palvelijoiden kanssa, paitsi niiden kanssa, joiden kanssa te teitte sopimuksen pyhässä pyhäkössä? Jos he pysyvät suorassa kanssamme, pysykää suorassa heidän kanssaan. Jumala rakastaa vanhurskaita. Miten? Jos he voittavat teidät, he eivät kunnioita perhesuhteita eivätkä sopimuksia. He yrittävät miellyttää sinua huulilla, mutta heidän sydämensä kieltäytyy, ja useimmat heistä ovat moraalittomia. He ovat vaihtaneet Jumalan sanat pieneen hintaan ja estäneet muita pääsemästä hänen tielleen. Pahuutta on se, mitä he tekevät. Uskovaa kohtaan he eivät kunnioita perhesuhteita eivätkä sopimuksia. Nämä ovat rikoksentekijöitä. Mutta jos he tekevät parannuksen, suorittavat rukoukset ja antavat pakollista hyväntekeväisyyttä, he ovat uskonveljiänne. Kerromme jakeet yksityiskohtaisesti ihmisille, jotka tietävät. Mutta jos he rikkovat valansa vannottuaan ja arvostelevat uskontoasi, niin taistele uskottomuuden johtajia vastaan, heillä ei ole valoja, jotta he lopettaisivat. Ettekö te taistele niitä vastaan, jotka rikkoivat valansa, juonittelivat lähettilään karkottamiseksi ja aloittivat vihollisuudet teitä vastaan? Pelkäätkö sinä heitä? Se on Jumala, jota teidän pitäisi pelätä, jos olette uskovia. Taistelkaa heitä vastaan. Jumala rankaisee heitä teidän käsillänne, ja hän nöyryyttää heitä. Ja hän auttaa teitä heitä vastaan, ja hän parantaa uskovien sydämet. Ja hän poistaa vihan heidän sydämistään. Jumala antaa anteeksi kenelle tahtoo. Jumala on kaikkitietävä ja viisas. Vai luulitteko, että teidät jätetään yksin, kun Jumala ei ole vielä erottanut niitä teistä, jotka pyrkivät ja ystävystyvät vain Jumalan, hänen lähettiläänsä ja uskovien kanssa? Jumala on asiantuntija siinä, mitä teette. Pakanoille ei sovi olla Jumalan moskeijoiden huoltajina samalla, kun he todistavat omaa epäuskoaan. Heidän tekonsa ovat arvottomia ja he joutuvat ikuisesti tuleen. Jumalan moskeijoita hoitavat ihmiset, jotka uskovat Jumalaan ja viimeiseen päivään, rukoilevat säännöllisesti, harjoittavat säännöllistä hyväntekeväisyyttä ja pelkäävät vain Jumalaa. Nämä ovat todennäköisimmin johdatettuja. Pidättekö pyhiinvaeltajille veden toimittamista ja pyhän talon ylläpitoa tasavertaisina niiden kanssa, jotka uskovat Jumalaan ja viimeiseen päivään ja pyrkivät Jumalan tavalla? Jumalan silmissä ne eivät ole tasa-arvoisia. Jumala ei ohjaa väärintekijöitä. Niillä, jotka uskovat, muuttavat ja ponnistelevat varallisuudellaan ja elämällään Jumalan tiellä, on erityinen paikka Jumalan luona. Nämä ovat voittajia. Heille Herra antaa ilosanoman armosta, onnesta ja puutarhoista, joissa heillä on kestävä autuus. Pysyä siellä ikuisesti.
Jumalan luona on suuri palkinto. Oi te, jotka uskotte, älkää pitäkö vanhempianne ja sisaruksianne liittolaisina, jos he pitävät uskottomuutta mieluummin kuin uskoa. Joka teistä liittyy heidän kanssaan yhteen, nämä ovat vääräuskoisia. Sanokaa, jos vanhempanne, lapsenne, sisaruksenne, puolisonne, sukulaisenne, hankkimanne varallisuus, liiketoimet, joista huolehditte, ja kodit, joita rakastatte, ovat teille rakkaampia kuin Jumala, hänen lähettiläänsä ja hänen tiellään ponnistelu, niin odottakaa, että Jumala tuo tuomionsa. Jumala ei ohjaa tottelemattomia. Jumala auttoi sinua monilla alueilla. Mutta Hunainin päivänä olitte ylpeitä suuresta lukumäärästänne, mutta siitä ei ollut teille mitään hyötyä. Maa näytti koko laajuudessaan sulkeutuvan päällenne, ja te käännyitte ympäri ja pakenitte. Silloin Jumala lähetti rauhallisuutensa lähettiläänsä ja uskovien päälle. Ja hän lähetti alas voimia, joita ette nähneet, ja hän rankaisi uskottomia. Se oli uskottomien kosto. Sen jälkeen Jumala antoi anteeksi kenelle tahtoi. Jumala on anteeksiantava ja ystävällinen. Oi te, jotka uskotte, pakanat ovat saastuneita, joten älkää päästäkö heitä tämän vuoden jälkeen lähelle pyhää temppeliä. Jos pelkäätte köyhyyttä, Jumala rikastuttaa teitä lahjoillaan mielensä mukaan. Jumala on kaikkitietävä ja viisas. Taistelkaa niitä vastaan, jotka eivät usko Jumalaan ja viimeiseen päivään, älkääkä kieltäkö sitä, minkä Jumala ja hänen lähettiläänsä kielsivät, älkääkä seuratko totuuden uskontoa niiden joukossa, jotka ovat saaneet Raamatun ennen kuin he maksavat veron vapaaehtoisesti ja kuuliaisesti. Juutalaiset sanoivat, Esra on Jumalan poika. Ja kristityt sanoivat, Messias on Jumalan poika. Nämä ovat heidän suustaan tulleita lausuntoja. He jäljittelevät sitä, mitä epäuskoiset sanoivat ennen heitä. Taistelkoon Jumala heitä vastaan. Kuinka petettyjä he ovatkaan. He pitivät oppineitaan ja pappejaan höyroina Jumalan ja Messiaan, Marian pojan, sijasta. Vaikka heitä oli käsketty palvomaan yhtä Jumalaa, jonka lisäksi ei ole mitään muuta Jumalaa. Kunnia olkoon hänelle yli sen, mitä he liittävät. He haluavat sammuttaa Jumalan valon propagandallaan, mutta Jumala kieltäytyy paitsi täydentämästä valoaan, vaikka uskottomat kuinka vihaavat sitä. Hän lähetti lähettiläänsä opastuksen ja todellisen uskonnon kanssa, jotta se saisi sen vallitsevaksi kaikkien muiden uskontojen yli, vaikka pakanat vihaavat sitä kuinka paljon. Oi te, jotka uskotte, monet pastorit ja papit kuluttavat ihmisten varoja epärehellisesti, ja he kääntävät ihmiset pois Jumalan tieltä. Ne, jotka hamstraavat kultaa ja hopeaa eivätkä käytä sitä Jumalan tiellä, ilmoittakaa heille tuskallinen rangaistus. Sinä päivänä, kun se kuumennetaan helvetin tulessa, silloin heidän otsansa, kylkensä ja selkänsä leimataan sillä. Tämän te hamstrasitte itsellenne. Maistakaa siis sitä, mitä hamstrasitte. Kuukausien lukumäärä on Jumalan mukaan 12 Jumalan määräyksestä sinä päivänä, jona hän loi taivaat ja maan, joista 4 on pyhiä. Tämä on luonnonlaki. Älkää siis erehtykö niistä. Taistelkaa polytheisteja vastaan kollektiivisesti, niin kuin he kollektiivisesti taistelevat teitä vastaan, ja tietäkää, että Jumala on vanhurskaiden kanssa. Viivyttely on epäuskon lisääntymistä, mikä johtaa uskottomia harhaan. He sallivat sen yhtenä vuonna ja kieltävät sen toisena vuonna täyttääkseen Jumalan pyhittämän määrän, joten he sallivat sen, minkä Jumala kielsi. Heidän pahat tekonsa houkuttelevat heitä. Jumala ei ohjaa epäuskoisia. Oi te, jotka uskotte, mikä teitä vaivaa, kun teille sanotaan, liikkeelle Jumalan tiellä, te takerrutte raskaasti maahan. Pidättekö mieluummin nykyistä elämää kuin tuonpuoleista elämää? Tämän elämän nautinnot ovat vain vähän verrattuna tuonpuoleiseen. Ellet liikkeelle lähde, hän rankaisee sinua mitä tuskallisimmin, ja hän korvaa sinut muilla ihmisillä, etkä sinä vahingoita häntä lainkaan. Jumala kykenee mihin tahansa. Jos ette auta häntä, Jumala on jo auttanut häntä, kun uskottomat karkottivat hänet.
Luolassa oli 2, kun hän sanoi ystävälleen, älä ole surullinen, Jumala on kanssamme. Silloin Jumala lohdutti häntä ja tuki häntä voimilla, joita et nähnyt, ja hän teki tyhjäksi heidän suunnitelmansa, ja Jumalan suunnitelma on ylivoimainen. Jumala on mahtava ja viisas. Mobilisoitukaa kevyesti tai raskaasti ja ponnistakaa Jumalan tiellä rikkauksillanne ja elämillänne. Tämä on teille parasta, jos vain tietäisitte. Jos olisi ollut välitön voitto ja lyhyt matka, he olisivat seuranneet teitä. Mutta pitkä matka oli heille vaikea. Silti he vannovat Jumalan nimeen, jos olisimme pystyneet, olisimme lähteneet kanssamme. He tuhosivat itsensä. Jumala tietää, että he ovat valehtelijoita. Jumala antakoon teille anteeksi. Miksi sallitte heidät ennen kuin tiesitte, kuka puhuu totta, ja tunnistitte valehtelijat? Ne, jotka uskovat Jumalaan ja viimeiseen päivään, eivät hae teiltä vapautusta ponnisteluista varallisuudellaan ja elämällään. Jumala tuntee vanhurskaat. Vain ne, jotka eivät usko Jumalaan ja viimeiseen päivään, pyytävät sinulta vapautusta. Heidän sydämensä on täynnä epäilyksiä, joten he horjuvat epäilyksissään. Jos he haluaisivat mobilisoitua, he olisivat valmistautuneet siihen. Mutta Jumala ei pitänyt heidän osallistumisestaan, joten hän pidätti heidät, ja heille sanottiin, pysykää niiden kanssa, jotka jäävät jäljelle. Jos he olisivat lähteneet liikkeelle kanssamme, he olisivat lisänneet vaikeuksianne, ja he olisivat levittäneet huhuja keskuudessanne yrittäen kylvää eripuraa välillenne, ja jotkut teistä olisivat kuunnelleet heitä. Jumala tuntee väärintekijät. He yrittivät jo aiemmin luoda ristiriitaa ja käänsivät asiat päälaelleen teidän kohdallanne, kunnes totuus tuli julki ja Jumalan käsky tuli selväksi heidän vastenmielisyydestään huolimatta. Jotkut heistä sanovat, sallikaa minun, älkääkä koetelko minua. Itse asiassa he eivät läpäisseet testiä. Itse asiassa helvetti tulee nielaisemaan epäuskoiset. Kun sinulle tapahtuu jotain hyvää, se järkyttää heitä. Mutta kun teitä kohtaa tragedia, he sanovat, me varautuimme etukäteen, ja he lähtevät onnellisina. Sanokaa, meille ei tapahdu mitään muuta kuin mitä Jumala on määrännyt meille. Hän on meidän suojelijamme. Uskolliset luottakoot siis Jumalaan. Sanokaa, odotatteko, että meille tapahtuu jotain muuta kuin 2 hyvää asiaa. Mutta me odotamme, että Jumala langettaa teille rangaistuksen, joko itse tai meidän käsillämme. Odottakaa siis, me odotamme kanssamme. Sano, annoittepa sitten vapaaehtoisesti tai vastentahtoisesti, sitä ei oteta teiltä vastaan, sillä te olette syntisiä. Koska he eivät usko Jumalaan ja hänen lähettilääseensä, heidän lahjoitustaan ei hyväksytä. Lisäksi he tulevat laiskasti rukoilemaan ja antavat hyväntekeväisyyttä paheksuen. Älkää tehkö vaikutusta heidän varallisuudestaan ja lapsistaan. Jumala aikoo piinata heitä niiden kanssa tässä elämässä. Ja sen jälkeen heidän sielunsa lähtevät uskottomina. He vannovat Jumalan nimeen, he ovat teidän kanssamme. Mutta he eivät ole kanssamme. He ovat pelkureita. Jos he löytävät suojan, luolan tai piilopaikan, he ryntäävät siihen uhmakkaasti. Jotkut heistä arvostelevat teitä hyväntekeväisyyslahjoituksista. Jos he saavat osan siitä, he ovat iloisia, mutta jos eivät, he ovat katkeria. Heidän pitäisi olla tyytyväisiä siihen, mitä Jumala ja hänen lähettiläänsä antoivat heille, ja sanoa, Jumala riittää meille. Jumala antaa meille yltäkylläisyydestään, samoin kuin hänen lähettiläänsä. Me panemme toivomme Jumalaan. Hyväntekeväisyysjärjestöt ovat köyhiä, apua tarvitsevia, heidän hoitajiaan, sydämien sovittamista, vankien vapauttamista, velkaantuneita, Jumalan tiellä olevia ja kodittomia varten. Tämä on Jumalan toimeksianto. Jumala on tietäjä ja viisas. Jotkut heistä loukkasivat profeettaa, ja he sanoivat, hän on pelkkää korviaan myöten. Sanokaa, hän kuuntelee omaksi parhaaksesi. Hän uskoo Jumalaan ja hän huolehtii uskovien turvallisuudesta, ja hän on ystävällinen uskoville.
Ne, jotka loukkaavat Jumalan lähettilästä, saavat tuskallisen rangaistuksen. He vannovat Jumalan nimeen miellyttääkseen sinua. Mutta se on Jumala ja hänen lähettiläänsä, joita heidän pitäisi miellyttää, jos he ovat uskovia. Eivätkö he tiedä, että se, joka vastustaa Jumalaa ja hänen lähettiläänsä, joutuu helvetin tuleen ikuisesti? Tämä on äärimmäinen häpeä. Tekopyhät pelkäävät, että heistä paljastetaan luku, jossa kerrotaan, mitä heidän sydämissään on. Sanokaa, jatkakaa pilkkaamista, Jumala tuo esiin sen, mitä pelkäätte. Jos kysyt heiltä, he sanovat, me vain vitsailimme ja leikimme. Sano, pilkkaatteko Jumalaa, hänen jakeitaan ja hänen lähettiläitään? Älkää pyytäkö anteeksi. Te ette uskoneet sen jälkeen, kun olitte uskoneet. Jos me annamme anteeksi joillekin teistä, rankaisemme toisia, koska he ovat rikollisia. Tekopyhät miehet ja tekopyhät naiset seisovat toistensa rinnalla. He kannattavat pahaa, kieltävät hyvän ja ovat tiukkapipoisia. He eivät välitä Jumalasta, joten hän ei välitä heistä. Tekopyhät ovat syntisiä. Jumala lupasi tekopyhille miehille ja naisille sekä uskottomille helvetin tulen, jossa he joutuvat pysymään ikuisesti. Se on heidän ansionsa. Jumala kirosi heidät ja he saavat pysyvän rangaistuksen. Kuten nuo ennen teitä, he olivat voimakkaampia kuin te, ja heillä oli enemmän varallisuutta ja lapsia. He nauttivat osuudestaan, ja te nautitte osuudestanne, aivan kuten ennen teitä olleet nauttivat osuudestaan. Ja te nautitte itsestänne, niin kuin he nauttivat itsestään. Heidän tekonsa ovat arvottomia tässä elämässä ja tuonpuoleisessa. Nämä ovat häviäjiä. Eivätkö heitä edeltäneiden tarinat tavoittaneet heitä? Noan, Aadin ja Thamudin kansa. Ja Abrahamin kansa ja Medianin asukkaat ja tuhoutuneiden kaupunkien asukkaat. Heidän sanansaattajansa tulivat heidän luokseen selvien todisteiden kanssa. Jumala ei ollut epäoikeudenmukainen heitä kohtaan, mutta he olivat epäoikeudenmukaisia itseään kohtaan. Uskovat miehet ja naiset ovat toistensa ystäviä. He kannattavat hyvää, kieltävät pahan, suorittavat rukouksen, harjoittavat hyväntekeväisyyttä ja tottelevat Jumalaa ja hänen lähettilästään. Jumala pitää heistä huolta. Jumala on mahtava ja viisas. Jumala lupasi uskoville, miehille ja naisille, puutarhoja, joiden alla virtaa jokia, joissa he pysyvät ikuisesti, ja mukavia koteja autuuden puutarhoissa. Ja jumalallinen mielihyvä on kaikista suurin. Se on korkein saavutus. Oi profeetta, taistele uskottomia ja tekopyhiä vastaan ja ole ankara heitä kohtaan. Helvetti on heidän kotinsa. Mikä paha määränpää. He vannovat Jumalan nimeen, etteivät he sanoneet mitään. Mutta he pilkkasivat ja luopuivat uskosta alistuttuaan. He murehtivat sitä, mitä he eivät saavuttaneet. He ovat katkeria vain siksi, että Jumala ja hänen lähettiläänsä rikastuttivat heitä armollaan. Heidän olisi parempi tehdä parannus. Mutta jos he kääntyvät pois, Jumala rankaisee heitä tuskallisesti tässä elämässä ja tuonpuoleisessa. Eikä kukaan maan päällä suojele tai auta heitä. Jotkut heistä lupasivat Jumalalle, jos hän antaa meille armonsa, me lahjoitamme ja tulemme vanhurskaiksi. Mutta kun hän siunasi heitä armollaan, he pidättäytyivät ja kääntyivät pois, haluttomina antamaan. Niinpä hän rankaisi heitä tekopyhyydellä heidän sydämissään, siihen päivään asti, jona he kohtaavat hänet, koska he rikkoivat Jumalalle antamansa lupauksen ja valehtelivat. Eivätkö he tiedä, että Jumala tuntee heidän salaisuutensa ja yksityiset keskustelunsa, ja että Jumala tuntee näkymättömän? Ne, jotka arvostelevat vapaaehtoisesti lahjoittavia uskovia. Ja he pilkkaavat niitä, joilla ei ole muuta annettavaa kuin omat ponnistelunsa. Jumala pilkkaa heitä. Ja he saavat tuskallisen rangaistuksen. Pyydettiinpä heiltä sitten anteeksi tai ei. Vaikka pyytäisitte anteeksi heitä 70 kertaa, Jumala ei anna heille anteeksi. Se johtuu siitä, että he hylkäsivät Jumalan ja hänen lähettiläänsä.
Jumala ei ohjaa moraalittomia ihmisiä. Ne, jotka jäivät jäljelle, iloitsivat Jumalan lähettilään lähdön jälkeen. He vihasivat ponnistella varallisuudellaan ja elämällään Jumalan tiellä. He sanoivat, älkää uskaltautuko ulos tässä helteessä. Sano, helvetin tuli on paljon kuumempi, jos he vain ymmärtäisivät. Anna heidän siis nauraa vähän ja itkeä paljon vastineeksi siitä, mitä he tekivät. Jos Jumala tuo sinut takaisin joidenkin heidän luokseen ja he pyytävät sinulta lupaa lähteä ulos, sano, ette lähde kanssani ulos, koskaan, ettekä koskaan taistele kanssani vihollista vastaan. Olit tyytyväinen jäädessäsi taakse ensimmäisellä kerralla, joten pysy niiden kanssa, jotka jäävät taakse. Älä koskaan rukoile heidän kuolleidensa puolesta, äläkä seiso heidän haudoillaan. He hylkäsivät Jumalan ja hänen lähettiläänsä, ja he kuolivat syntisinä. Älkää tehkö vaikutusta heidän rikkauksiinsa ja lapsiinsa. Jumala aikoo kiduttaa heitä niiden kanssa tässä elämässä, ja heidän sielunsa kuolevat heidän ollessa epäuskoisia. Kun luku on ilmoitettu, uskokaa Jumalaan ja pyrkikää hänen lähettiläänsä kanssa, heidän joukossaan olevat etevimmät pyytävät teiltä vapautusta sanoen, jättäkää meidät niiden kanssa, jotka jäävät taakse. He ovat mieluummin niiden kanssa, jotka jäävät jälkeen. Heidän sydämensä on sinetöity, joten he eivät ymmärrä. Mutta lähettiläs ja uskovat ponnistelevat varallisuudellaan ja hengellään. Nämä saavat parempia asioita. Nämä ovat menestyneitä. Jumala valmisti heille puutarhat, joiden alla virtaa jokia, pysyäkseen siellä ikuisesti. Se on erinomainen saavutus. Jotkut paimentolaisarabit tulivat anteeksipyyntöjen kanssa ja pyysivät vapautusta. Kun taas ne, jotka eivät olleet uskollisia Jumalalle ja hänen lähettiläälleen, jäivät jäljelle. Tuskallinen rangaistus kohtaa heidän joukossaan olevia epäuskoisia. Heikkoja, sairaita tai niitä, joilla ei ole taloudellisia resursseja, ei voi syyttää, kunhan he ovat vilpittömiä Jumalalle ja hänen lähettiläälleen. Oikeamielisiä ei missään tapauksessa voida syyttää. Jumala on anteeksiantava ja huolehtiva. Ei myöskään niitä, jotka lähestyvät sinua ja haluavat tulla kyydissäsi, ja sinä sanot, minulla ei ole mitään, millä kuljettaa sinua. Niin he kääntyivät pois kyyneleet silmissään, surullisina, koska heillä ei ollut varaa osallistua. Vika on niissä, jotka pyytävät sinulta vapautusta, vaikka he ovat rikkaita. He tyytyvät olemaan niiden kanssa, jotka jäävät jälkeen. Jumala sinetöi heidän sydämensä, mutta he eivät tiedä sitä. Kun palaat heidän luokseen, he keksivät tekosyitä. Sano, älkää keksikö tekosyitä. Me emme usko teitä. Jumala ilmoitti meille teistä. Jumala tarkkailee tekojasi ja niin tekee myös hänen lähettiläänsä. Sitten sinut palautetaan näkymättömän ja näkyvän tietäjän luo, ja hän kertoo sinulle, mitä teit. Kun palaat heidän luokseen, he vannovat Jumalan nimeen, että heidät jätetään rauhaan. Joten jätä heidät rauhaan. He ovat saastaisia. Heidän kotinsa on helvetti, palkinto siitä, mitä he ovat tehneet. He vannovat tyydyttävänsä sinut. Mutta vaikka olisitkin tyytyväinen heihin, Jumala ei tyydy syntisiin. Aavikkoarabit ovat eniten epäuskon ja tekopyhyyden läpitunkemia, ja he jättävät todennäköisimmin huomiotta rajat, jotka Jumala paljasti lähettiläälleen. Jumala on tietävä ja viisas. Jotkut aavikkoarabit pitävät panostaan sanktiona. Ja he odottavat onnenne kääntyvän. Onnettomuuden kierre lankeaa heidän päälleen. Jumala on kuulija ja tietäjä. Silti jotkut aavikkoarabit uskovat Jumalaan ja viimeiseen päivään. He pitävät lahjoitustaan keinona päästä lähemmäksi Jumalaa ja saada lähettilään siunaukset. Se tuo heidät lähemmäs ja Jumala sallii sen armossaan. Jumala on anteeksiantava ja välittävä. Pioneerit, ensimmäiset siirtolaisista ja tukijoista ja ne, jotka seurasivat heitä vanhurskaudessa. Jumala on tyytyväinen heihin, ja he ovat tyytyväisiä häneen.
Hän valmisti heille puutarhat, joiden alla virtaa jokia ja joissa he pysyvät ikuisesti. Se on suuri menestys. Ympärilläsi olevien aavikkoarabien joukossa on joitakin tekopyhiä. Ja myös Medinan asukkaiden keskuudessa. Heistä tuli periksiantamattomia tekopyhyydessä. Te ette tunne heitä, mutta me tunnemme. Me rankaisemme heitä kahdesti ja sitten he joutuvat hirvittävään kärsimykseen. Toiset taas tunnustivat syntinsä ja sekoittivat hyvät teot pahoihin tekoihin. Jumala voi hyväksyä heidän katumuksensa. Jumala on anteeksiantava ja ystävällinen. Hyväksy hyväntekeväisyys heidän varallisuudestaan, puhdistaaksesi ja pyhittääksesi heidät. Ja siunaa heitä. Rukouksenne lohduttavat heitä. Jumala on kuuntelija ja tietäjä. Eivätkö he tiedä, että Jumala hyväksyy palvojiensa katumuksen ja että hän ottaa vastaan lahjoitukset ja että Jumala on myötätuntoinen, lempeä? Sano, toimi. Jumala näkee tekosi, samoin hänen lähettiläänsä, ja uskovat. Silloin teidät palautetaan salaisuuksien ja ilmoitusten tuntemattoman luo, ja hän ilmoittaa teille, mitä teitte. Toiset ovat täynnä toivoa ja odottavat Jumalan päätöstä, rankaiseeko hän heitä vai antaako hän heille anteeksi. Jumala on kaikkitietävä, kaikkiviisas. Jotkut perustavat moskeijan kylvääkseen levottomuutta, epäuskoa ja eripuraa uskovien keskuudessa. Ja etuvartioasemaksi niille, jotka taistelevat Jumalaa ja hänen lähettiläänsä vastaan. Ja he vannovat, tarkoituksenamme oli vain hyvää. Mutta Jumala todistaa, että he ovat valehtelijoita. Älkää seisoko siinä, älkää koskaan. Moskeija, joka on perustettu oikeamielisyydelle ensimmäisestä päivästä lähtien, ansaitsee rukouksenne. Siinä on ihmisiä, jotka rakastavat puhdistumista. Jumala rakastaa niitä, jotka puhdistavat itsensä. Onko henkilö, joka perustaa rakennuksensa vanhurskauden ja Jumalan hyväksymisen varaan, parempi vai henkilö, joka perustaa rakennuksensa jyrkänteen reunalle, joka on romahtamaisillaan, ja se romahtaa hänen mukanaan helvetin tuleen? Jumala ei ohjaa väärintekijöitä. Heidän rakentamansa rakenne pysyy kyseenalaisena heidän sydämissään, kunnes heidän sydämensä pysäytetään. Jumala on tietäjä ja viisas. Jumala osti uskovilta heidän elämänsä ja rikkautensa vastineeksi paratiisista. He taistelevat Jumalan tiellä, tappavat ja tulevat tapetuiksi. Tämä on häntä sitova lupaus Toorassa, evankeliumissa ja Koranissa. Kuka on uskollisempi lupaukselleen kuin Jumala? Iloitkaa siis sopimuksestanne. Se on suuri menestys. Ne, jotka tekevät parannuksen, palvovat, ylistävät, matkustavat, polvistuvat, kumartavat, puolustavat vanhurskautta, kieltävät pahaa ja noudattavat Jumalan rajoja. Antakaa hyviä uutisia uskoville. Profeetan ja uskovien ei kuulu pyytää anteeksi epäjumalan palvelijoita, vaikka he olisivat lähisukulaisia sen jälkeen, kun heille on käynyt selväksi, että he ovat Platsen ihmisiä. Abraham pyysi anteeksi isälleen vain siksi, että hän oli antanut hänelle lupauksen. Mutta kun hänelle kävi selväksi, että tämä oli Jumalan vihollinen, hän otti hänestä etäisyyttä. Abraham oli pehmeäsydäminen ja lempeä. Jumala ei johtaisi ihmisiä harhaan sen jälkeen, kun hän on ohjannut heitä, ennen kuin hän näyttää heille, mitä heidän pitäisi varoa. Jumala tietää kaiken. Taivaan ja maan hallinta kuuluu Jumalalle. Hän antaa elämän ja aiheuttaa kuoleman. Sinulla ei ole muuta suojelijaa tai auttajaa kuin Jumala. Jumala lunasti profeetan, siirtolaiset ja auttajat, jotka seurasivat häntä vaikeuksien aikana, sen jälkeen kun joidenkin heistä sydän oli melkein horjunut. Sitten hän antoi heille anteeksi. Hän on ystävällinen ja armollinen heitä kohtaan. Ja myös niiden 3 kanssa, jotka jäivät jäljelle. Sitten kun maa laajuudestaan huolimatta näytti sulkeutuvan heidän ympärilleen. Ja heidän sielunsa sulkeutuivat heihin. Ja he tajusivat, että Jumalalta ei ole muuta turvapaikkaa kuin hän. Ja hän hellitti heitä kohtaan, jotta he tekisivät parannuksen.
Jumala on katumuksen hyväksyjä, armollinen. Te, jotka uskotte, pelätkää Jumalaa ja olkaa totuudellisten joukossa. Medinan asukkaille ja heidän ympärillään oleville beduiineille ei ollut sopivaa jäädä Jumalan lähettilään taakse, eivätkä he pitäneet omaa elämäänsä parempana kuin hänen elämäänsä. Tämä johtuu siitä, että mikä tahansa jano, väsymys tai nälkä, jonka he kestävät Jumalan tiellä, mikä tahansa polku, jota he kulkevat ja joka raivostuttaa uskottomia, mikä tahansa, jonka he saavat viholliselta, kirjataan heille vanhurskaaksi teoksi. Jumala ei tuhlaa hyväntekijöiden palkkaa. Olipa heidän käyttämänsä summa mikä tahansa, pieni tai suuri, minkälaisen laakson he ylittävätkin, se kirjataan heille. Niin, että Jumala palkitsee heidät parhaista teoistaan. Uskovien ei pitäisi ottaa kaikkia kerralla liikkeelle. Jokaisesta liikkeelle lähtevästä osastosta jääköön yksi ryhmä jäljelle, omistautukoon uskonnon ymmärtämiselle ja varoittakoon kansaansa palatessaan, jotta he olisivat varovaisia. Oi te, jotka uskotte, taistelkaa uskottomia vastaan, jotka hyökkäävät kimppuunne, ja antakaa heidän löytää teidät kovina. Ja tietäkää, että Jumala on vanhurskaiden kanssa. Kun jokin luku paljastetaan, jotkut kysyvät, kenen uskoa tämä vahvisti. Uskovien usko vahvistuu, ja he juhlivat. Mutta mitä tulee niihin, joiden sydän on sairas, heistä tulee entistä häpeällisempiä, ja he kuolevat epäuskoisina. Eivätkö he ymmärrä, että heitä koetellaan kerran tai 2 vuodessa? Mutta he eivät tee parannusta eivätkä kiinnitä siihen huomiota. Aina kun jokin luku paljastuu, he katsovat toisiaan, katsooko kukaan teitä. Sitten he kääntyvät pois. Jumala käänsi heidän sydämensä pois, koska he eivät ymmärrä. Teidän keskuudestanne on tullut sanansaattaja. Hän on huolissaan vaikeuksistanne, huolissaan hyvinvoinnistanne. Hän on ystävällinen ja myötätuntoinen uskovia kohtaan. Jos he kääntyvät pois, sanokaa, Jumala riittää minulle. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän. Minä luotan häneen, suuremmoisen valtaistuimen Herraan.